Säkkijärvi. Tällaisilta näyttivät ihan tavalliset säkkijärveläiset. Ja näin näki metsäteknikko Henrilä seudun merkin tekevät kunnan kirjuri, vuoronjohtaja, kansakoulun opettaja, kanttori, tohtori, apteekkari, taiteilija itse pitkän huiskeine ystävineen. Näkymä kirkon tornista pohjoiseen. Ja etelään. Mustosen talo. Mustonen oli valokuvaaja. Paljolti hänen ansiostaan jäi Säkkijärvestä jäljelle muutakin kuin polkka. Osuuskauppa, suomalaisen kyläyhteisön merkittävä instituutio. Säkkijärvellä se oli ensin puinen, mutta kun tuli sen tuhosi, rakennettiin samalle paikalle uusi kivinen. Kylän muut talot, suuretkin, olivat puutaloja. Säkkijärvi oli maatalouspitäjä, niin kuin koko Suomi ennen toista maailmansotaa oli maatalousvaltio. Hevonen, paitsi vetojuhta, myös isännän ylpeys ja raviratojen tähti. Lehmä puolestaan lannoitti pellot. Siinä sen tärkein tehtävä. Saatiin siitä maitoakin. Maatalousnäyttely Kirkonmäen pientareella. Varsan tähtihetki ja hevosen arkea. Valtatietä Viipuriin puhkaistaan läpi harjun. Kehruutalkoot. Kiertokoulu. Moottorikurssit. Naiskotiteollisuuskoulu. Kansakoulu. Kevät. Koko kansakoulu on järjestäytynyt pihaportaille. Eletään 30-luvun loppua. Otetaan kuva. Yhteiskoulu sijaitsi Santajoen toisella puolella. Sielläkin kokoonnutaan kuvaan. Sitten tuli sota ja koulu paloi. Niin kävi kansakoulullekin. Joskus kun joki tulvi, se paisui siinä kohdassa, mihin se vuosia sitten oli muodostanut järven. Se kai haikaili menneitä suuruudenpäiviään.
Pääasiassa se kuitenkin oli pieni ja vaatimaton joki, mutta sen partaalla oli lämmin ja hyvä olla, ja sen vesi oli virvoittavaa. Ihmisen peruskulkuväline, jalat. Mutta ihminen rakastaa mukavuutta. Niinpä hän valjasti hevosen kärryjen eteen. Ja rattaiden eteen. Ja kiesien eteen. Ja mitä niitä nyt oli. Sitten tuli polkupyörä. Ensin se oli vähän herraskainen kapistus, mutta rahvaan omaistui pian ja saavutti laajojen kansalaispiirien suosion. Ja sitten valkeni aamu, jolloin paikkakunta siirtyi motorisoituun aikakauteen. Autosta oli iloa ja hyötyä kaikelle kansalle. Omistajalleen se antoi lisäksi mahdollisuuden pieneen rehvasteluun. Saasteista ei vielä tuolloin puhunut kukaan, mutta jotkut autoilun kielteisistä puolista ilmenivät jo. Kirkosta itään viettävällä rinteellä oli hautausmaa. Toukokuu 1920. Lähikylän Muhulahden koulu oli lähtenyt veneretkelle. Tuulenpuuska tuli ja tässä he ovat. 30 lasta ja 2 opettajaa. Metsässä suojeluskuntatalon takana oli juoksuhautoja. Vuonna 18 käytiin maassa sisällissota. Säkkijärvellä ei varsinaisesti taisteltu, mutta uhreja toki saatiin. Valkoisia kaatui 2 ja muuten vain surmattiin 7. Punaisista jäi sotaretkelle 3 ja eräitä ammuttiin sitten myöhemmin kenttäoikeuden päätöksellä. Montako näitä eräitä oli, sitä eivät kirjat kerro. Ja miksi kertoisivat? Kysymyshän oli hävinneistä puolesta. Mutta valkoiset sankarivainajat saivat muistokiven kirkkomaalle. Tärkein rakennus, tai ehkä sentään kirkon jälkeen toiseksi tärkein, oli suojeluskuntatalo. Siellä kokoonnuttiin. Siellä harrastettiin. Ja sinne tuli kiertuemies näyttämään eläviä kuvia. Kamerakerho ja omarakenteiset puulaatikkokamerat. Säkkijärven vapaaehtoinen palosammutuskunta, niin sen nimi todella kuului, harjoituksissa. Ja tietenkin kesä. Kaistalle Viipurinlahden rantaa 6 kilometriä Säkkijärven kirkolta. Virsu.
paratiisi. Nyt näyttää kolmas voitto tulevan Suomeen. Salminen, Isohollo, Askola vetävät yhdessä. Murakos on jäänyt noin 15 metriä. Miehet menevät takasuoralla. 30-luvun kesät. Sellaisia ei enää koskaan tule. Ja silti jokainen tiesi, että maailma oli sairas. Mutta oltiin kuin ei oltaisi tiedetty. Tällä puolella rajaa, tuolla puolella rajaa. Syksy 39. Nyt ei enää kukaan voinut teeskennellä. Me kaikki olemme saapuneet tänne saattamaan valtioneuvos Paasikiveä. Suomen kansa, Suomen hallitus lähtenyt sotaseikkailun tielle. Katkaisivat rauhalliset neuvottelut Neuvostoliiton kanssa. Syöksivät Suomen ennenkuulumattomiin kärsimyksiin. Suomesta tullut neuvostovastaisten provokaatioiden, katalimpien juonittelujen pesäke. Karkottakaa Kajanderin ja Mannerheimin kansanvastainen hallitus. Eläköön Suomen ja Neuvostoliiton kansojen ystävyys. Hän on eversti Pjotr Vasiljevich Kondratjev. Hänen mukaansa paikkakunta sai uuden nimen Kondratjevo. Eversti Kondratjev oli toisen maailmansodan lentäjäsankari. Nimensä saaneen paikkakunnan kanssa hänellä ei ollut mitään tekemistä. Ehkä hän oli joskus lentänyt sen yli. Alas hänet ammuttiin jossakin Hangon läheistöllä. Mutta tänään hän seisoo tukevasti nimikkopaikkakuntansa keskellä. Siinä se on. Saman kivijalan päällä lepäsi kauan sitten valkoinen talo, ympärillään pihapiiri, puuliiteri, aitta, sauna, kotikoivu.
Evesti Kondratševin valtakunta on osin vanhaa, osin uutta. Vesitorni seisoo siinä, missä ennen oli suojeluskuntatalo. Osuuskauppa on nykyisin sairaala. Sodan uhrien muistopatsas. Se, mitä kirkosta on jäljellä ja siitä itään viettävä rinne, entinen hautausmaa. Ja joki. Nyt sen nimi on Petsanaja. Eläkeläinen Maria Orlova ja hänen talonsa. Maria, nykyinen kondratševolainen, on syntyisin Hatsinasta, Inkerinmaalta. Maria Orlova huolehtii yksin talostaan ja taloudestaan. Hänellä on kissa, koira ja kasvimaa, joita hellien hoitaa. Hän on paikkakunnalla ainoa, joka puhuu suomea. Hän on joutunut kokemaan paljon. Vanhemmat olivat Suomessa sodan aikaan. Minä pääsin Siperiin. Oli laitettu kaikki meidän inkeriläiset Siperiin. Siperia. Nälkää, pakkasta, kuolemaa. Maria oli nuori. Hän kesti. Sitten sodan jälkeen pääsin kotiin. Jo vanhemmat pääsivät kotiin. Äitinko kuoli. Minä tulin tänne Viipuriin. Viipurissa asui minun tyttö Veera. Hän on ollut pieni asunto ja minulla ei ollut tilaa, missä hän siellä asui. Ja sitten minä ostin tämän mökin. Tämä on Suomen sauna oli. Tekin remonttia ja nyt asun täällä 10 vuotta. Eläkkeellä olen jo 15 vuotta ja olen nyt töissä. Viime kesän olin oppana tässä Suomen turistien kanssa ja tänä kesän olen oppana Suomen turistien kanssa. Ja eläke on minulla oikein vähän, Venäjän 100 ruplaa. Sitten kun olen töissä oppana, rahaa, Venäjän rahaa. No Säksijärvellä on täällä rauhallinen elämä minulle ja no on hyvä elämä on. Siitä kohtaan, eikä kukaan minun täällä häiritse. Ja siitä on vielä hyvä elämä, kun Suomesta käyvät minulle vierailut täällä ja auttavat minua, tuovat vaatteita ja syömistä. Ja Pääosa Kondratševon asukkaista on kotoisin Vologdasta, Keski-Venäjältä. Vologdaan rakennettiin patoallas ja kodit jäivät veden alle. Sellaista sattuu muuallakin kuin Pohjois-Suomessa. Heitä ei painostettu tulemaan Kondratševoon, hei toki, mutta heille kerrottiin, että siellä heidän olisi hyvä olla. Siellä odottaa työ, siellä odottavat asunnot, siellä odottaa tulevaisuus. Tietenkin he tulivat. Jonnekin kotinsa menettäneen on mentävä. Hekin ovat evakkoja. Monet saivatkin talon asuttavakseen. Tämä talo on Hyppälän kylästä, mistä se siirrettiin Kondratševon keskustaan. Täällä sille oli käyttöä. Hyppälä autioitui. Talon miehet työskentelevät sovhoosissa. Isä kuljettaa traktoria, pojat kuorma-autoa. Särvintä antaa kasvimaa, lisäksi heillä on lehmiä, kanoja ja pässi. He ovat Serovin perhe. Vasili Serov, Zoja Serova ja pojat Nikolai ja Anatoli.
Приехали мы сюда по затоплению, наше место затопили. Но работаю я трактористом с 53-го года на тракторе. Одновременно работаю на комбайне. Это когда зерно поспевают. Вот такое у меня. Ну, а потом приехали, познакомились мы с ним, тут поженились, конечно. Это было уже в 59-е годы. Да, в 59-м вроде бы. Ну, так и стали жить. Конечно, местность здесь, так она красивая, хорошая местность. Но не сравнить, как наша родина есть родина. Свое место, где ты родился, где крестился, говорят, все равно там твоя и родина. Но здесь оно так нравится, конечно, все, но дома лучше. Вот. А ему тоже надо закрывать шею. Да, чтобы не замерзла машина. Так я ему сказала эту сшить такую. В резинку. Вот. Sovhoosi on seudun suurin työllistäjä. Se on erikoistunut liha- ja maitotalouteen. Se osallistuu myös rakennustoimintaan ja metsiä lukuun ottamatta kaikki maa kuuluu sille. Se on Kondratjovolle samaa kuin mitä yhtyneet paperitehtaat on Valkeakoskelle. Jo 40-luvulla saapuivat paikkakunnalle Anatoli Ionov ja Siira Ionova. Tuolloin täällä toimi useita pikkukolhooseja, myöhemmin ne yhdistettiin sovhoosiksi. Uskottiin vielä työhön ja sosialismiin. Всем была работа. Престарелым была работа в огородах, выращивать овощи. Молодежь работали на фермах, в полеводстве. В основном техники не было, как тракторов, машин. Были лошади. На лошадях, значит, всю эту работу выполняли. Пахали, значит, косили, зерновые убирали. Ну, молотилка была тракторная, когда уже сжинали весь хлеб, что серпом, что косилкой там на лошадях. И уже, значит, молотили такой тракторной молотилкой, хлеб убирали. Vuosikymmenien myötä asiat ovat muuttuneet. Työ ei enää innosta, sosialismikin on kokenut kopia. Eikä sovhoosi, ainakaan kaukaa katsoen, näytä mallitilalta. Tässä talossa asuu sovhoosin pääeläinlääkäri. Hän jos kuka tuntee pulmat. Проблемы стоят такие же, как и везде. То есть и кадровая проблема стоит. Вот, кадровая проблема, с кормами бывают проблемы. Hän on Andrei Golovanov. Hänen vaimonsa Alla Golovanova ja tyttärensä Ksenia. Ja poikansa Igor. Perheen eläinlääkäriperinne on vahva. Andrein, joka on täällä hoitanut virkaansa vuodesta 1985, isä oli eläinlääkäri ja myös talon rouva on eläinlääkäri. Juuri nyt tosin kotirouva. Perhe kuuluu täkäläisen mittapuun mukaan hyvin toimeen tuleviin. Alla Golovanova on syntyperäinen kondratjevolainen. Andrei puolestaan tuli paikkakunnalle 14-vuotiaana. Tietenkin Vologdasta, mistä osa hänen sukuaan oli jo aiemmin muuttanut tänne Tulvan tieltä. Andrein kotikylä ei jäänyt veden alle, mutta ilmeni muita syitä. Мать у меня была учителем, закрыли школу, где она работала, и вот, значит, мы приехали сюда к родственникам. Ну, в 1976 году, конечно, здесь был разительный контраст по сравнению с Вологодской областью. И мне первое время особенно было очень необычно здесь. Из-за хороших дорог, которые отсутствуют в Черноземье, откуда мы приехали, из-за обилия иностранцев, близости государственной границы, вот, хуторов старых, это, конечно, ну, было интересно довольно-таки и необычно.
Kirkonmäen vanha piiskuupetäjä. Siihen sidottiin muinoin pahantekijät raippuja saamaan. Neuvostovalta on katkaissut siitä yhden päähaaran ja rakentanut viereen virkatalon. Myös Andrei Golovanovilla on virkahuoneensa talossa. Hänen päivänsä jakaantuu paperitöihin ja käytännön toimiin navetoissa ja sikaloissa. Tiukan paikan tullen hänet haetaan kotoa iltaisin tai öisin. Sananmukaisesti haetaan. Kotipuhelinta hänellä ei ole. Nuo kolme saavat syystä tai toisesta telmiä vapaina. Muut asuvat täällä. Demokratia ei pelaa. Andreille eläinlääkärin ammatti on kutsumus. Hän tekee kotiseutunsa parhaaksi minkä voi, mutta myöntää auliisti, että sovhoosi on liian jähmeä kokonaisuus tämän päivän tarpeisiin. Ну так, пытаемся кормить страну как можем. Ну, естественно, сейчас появились новые формы хозяйствования, то есть и арендные коллективы появились, есть и фермеры начинающие. Ну, конечно, им приходится очень туго, я должен так сказать. Хотя будущее я вижу только за фермерским хозяйством. Очень много проблем стоит. То есть землю нам фактически сейчас могут дать, при выходе из совхоза любому могут дать землю, но встает проблема и с техникой встает проблема, и с удобрениями, с семенами. Ну, в общем, очень много проблем. Хотя будущее я вижу только, вероятно, за фермерскими хозяйствами. Смогли бы накормить страну, могли бы. Uutta asuntotuotantoa entisen Kirkonmäen alarinteessä. Tässä talossa asuu monen muun ohella mies, joka on osannut lukea ajan merkit, jonka katse on tiukasti tulevaisuuteen. Arkadi Dakurevich. Hänen vaimonsa Lyudmila ja poikansa Mikhail. Ja tyttärensä Angela. Myös Arkadi on eläinlääkäri, vaikka tuntuu vilisevän heitä, mutta muuten hän poikkeaa ympäristöstään. Hänen juurensa eivät johda Vologdaan, vaan Königsbergiin Itämeren rannikolle. Ja uusien tuulien puhaltaessa hän on jättänyt myös perinteisen ammattinsa ja tarttunut kapitalismin haasteeseen. Lyudmilan, joka on syntyperäinen kondratsevolainen, hän tapasi lähikylässä Torfjanovkassa, jossa tuolloin työskenteli. Потом переехали в Кондратьево. В Торфяновке мы поженились с Люсей. В 81 году у нас родилась дочка Анжела. 80-м, я 81-м. Долгое время работал на ферме здесь, в самом Кондратьево. И в 80, я не помню, в каком году, по-моему, в 86-м году, в 87-м году чисто случайно повстречался с финскими туристами. И потом у меня завязался контакт. Eläinlääkintä loppui siihen. Arkadi heittäytyi mukaan matkailubisnekseen. Yhteisyritys perustettiin ja suomalaisten ohella siihen tuli mukaan myös sovhoosin johtohenkilöitä. Myöhemmin Arkadi perusti vielä toisenkin yhtiön ja tästä kaikesta seurauksena hän hoitaa nyt baaria rajan tuntumassa ja sen ohella 4 muuta kahvilaa sekä kuljetus- ja muonitusverkostoa. Huoltoasemakin on suunnitteilla ja monet uudet ideat pyörivät päässä. Arkadi on menevä mies. Все, в общем-то, идет хорошо, но с трудом. Очень много разных препятствий. Ну, очень много бюрократии, очень много бюрократии. Очень много бумажной работы, волокиты, очень сроки растягиваются. То есть ту работу, которую можно было бы сделать за несколько дней, приходится делать за несколько недель. Все это связано с неразберихой, с тем, что одни законы говорят одно, другие другое. Ну, я думаю, что все-таки со временем все это наладится. Для этого нужно время. Kondratjevo, rajakylä. Sen nykyiset asukkaat ovat jo ehtineet juurtua sinne. He uskovat tulevaisuuteen ja he ovat huolissaan tulevaisuudesta. Niin maailmassa aina. Родители мои приехали сюда в 47 году молодыми людьми. Ехали они сюда с ожиданием что-то лучшего. Им обещали хорошую жизнь, что здесь все есть. Ну, приехав сюда, получилось все по-другому.
плохо было с продуктами, с работой, с деньгами. Кондратьево теперь моя родина, где родилась, выросла, выучилась, вышла замуж, 2 детей. Другой родины просто нет у меня. В другом месте я просто не жила.